Hei hei kultapieni. No niin, siitä onkin aika tasan tarkkaan, vuosi ja 2 viikkoa, kun mä poistin kaiken itsestäni internetistä. Joten tässä on pieni comeback. Hui. Paljon on tapahtunut. Muun muassa Herjuska Official-kanavaa ei enää ole, eikä tuu. Siihen mä en tule palaamaan. Mut joo, tällä kanavalla. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo. Niin, paljon on kerännyt tapahtumaan. Muun muassa viime vuoden lopulla Turku jäi taakse. En enää edes virallisesti asu siellä tai epävirallisen virallisesti. Mitäs muuta? Joo, mä en enää ole sesonkityöntekijänä, vaan mä työllistyin Hämeenlinnaan. Edelleenkin rengasala on se juttu. Mut korjaamo jutut tulee siihen sivuun, joten joo. Mitäs muuta? Ei oikein hirveästi updatettavaa. Tai no on, mut ei niitä nyt täällä keskellä katua viitti höpötellä. Joo, mä olen nyt asunut Hämeenlinnassa vähän päälle kuukauden. Joo, ja olen tykännyt. En ole hirveästi kyllä liikkunut täällä, että se on ollut lähes tulkoon töitä, kotiin nukkumaan tai sitten töitä ja viikonlopuksi jonnekin muualle. Joo. Mut en mä valita tästä tilanteesta nyt. Kaikki paska on jäänyt taakse. Suurin osa paskasta on jäänyt taakse. Ahdistus on helpottanut. Paniikkikohtauksia ei ole enää hirveämmin. Kaikki mitä oli back in the days, niin ei ole enää hirveämmin. Ja joo. Ei silleen. Mut joo, mä tulin tänne fiilistelemään oikeastaan mun nykyistä kotikaupunkiani. Koska joesta me ei päästä eroon. Niin kyllä. Tää on mun mielestä aika päheä. En voisi muuta sanoa. Ja täällä on aika helvetin kylmä. En voisi muuta sanoa. No joo.
Ja mitä mä nyt voisin sanoa, niin mitä mä nyt voisin sanoa tässä samalla kun kävelen, niin on, että streamit tulee takaisin. Ensinnäkin tulee takaisin chatting streamit takaisin. Niitä yritän pitää keskiviikkoisin ja sunnuntaisin, eli tänään. Wow. Mikäli saan toimimaan. Ja tänään on tietysti 21. päivä, sunnuntai. Ja kello on kohta 8:30. Mikä on hyvin jännittävää. Minä tähän aikaan hereillä. Ennen oli silleen, minä tähän aikaan hereillä, mutta töissä. Mutta nyt minä olen hereillä ja vapaalla. Tässä tulee niin kiva comeback, että tosi paljon updateattavaa. Kaikki ei mahu välttämättä tälle samalle videolle. Ja joo. Niin. Ja olen tosi paljon saanut elämäntilannettani siihen kuosiin, että mun ei enää tarvitse murehtia mistään. Kaikki on hoidettu tai hoitamatta, mutta hoidettu. Ja hei, tuolla on koulu, mihin mä melkein joskus menin. Hain kyllä, mutta en ikinä mennyt. Pääsin kyllä, mutta en ikinä. Mutta en. Wow. Hei. Hallo. Pääsin Sibelius-opistoon, mutta en koskaan lunastanut koulupaikkaa. Mikä on vähän silleen tyhmä. Mutta jo. Täällä on aika silleen semikylmä, vaikka on vain 11 astetta. Joten mä laitan kameran laukkuun ja jatketaan sit kun mä oon kotona. Mä vähän voisin esitellä mun uutta kotia. Se ei ole kovin iso, mutta mä tykkään. Ja ehkä me esitellään tämän viikon videolla joku muukin. Mitä kattoo? Tai no, tulevan viikon videolla. En tiedä. Se riippuu, koska hän on henkilö. Häneltä täytyy kysyä. Mutta me jutellaan sit, kun mä pääsen takas kotiin. Aili kiittää ja kuittaa. No niin. Ei muuten mennyt niinku Strömsössä. Jep. Mä en kerennyt kuvata koton yhtään mitään. Mut. Mä oon nyt menossa hakea sitä synttärilahjaa kauppakeskuksesta. Joten kauppakeskus Goodman, here I come. Jep. Mut joo, striimaus on virallisesti aloitettu. Tällä videolla tulee myös asunnon esittely, älkää huoliko. Ja. Joo. Näissä näkyvissä. Mä oon onneksi tarpeeksi kaukana mun kotoa, että niinku
ei ole ihan niinku huudeilla. Ja keskustaankin on kivasti 3 kilsaa. Joten se ei ole mikään niinku semmonen ongelma mulle kävellä. Käveleminen on itse asiassa aika hauskaa. Ja joo. Mitäs me kaikkea muuta tehtäisiinkään tänään? Ja joo. Tänään varmaan pelaamista pääsääntöisesti. Mä yritän saada tää sunnuntai purkkiin sillä, että mä saan illalla julkaistua tän. Eli että tänään olisi niin kuin kuvaamista, editointia, striimaamista. Se kuulostaa aika jännittävälle. Ja joo. Toivotaan, että tässä tulee jotain. Niin kuin mä sanoin mun striimissä, että mua jännittää aika paljon niin tulla takaisin. Ja takaisin tuleminen on vähän niin kuin sä aloittaisit kaiken alusta. Ilman ketään, ilman mitä tukee, ilman käytännössä yhtään mitään, mitä sulla on aikaisemmin ollut. Ja liittyminen on vaarallista. Kyllä. Niin. Joo. Kaiken uudelleen aloittaminen oli ehkä ajatustasolla jo niin kuin tässä vuodenvaihteessa mielessä. Ja striimaaminen on kuitenkin aika lailla elämäntapa. Mut mulle se isoin homma siellä on se työ. Mä rakastan mun työtä. Ja mä rakastan olla töissä. Joten mä yritän saada tasapainon tämän kaiken. Ja tietysti tähän kaikkeen. Ja tietysti katsotaan. Mut joo, tää on ollut erittäin mielenkiintoista ja mä psyykkään tätä ihan liikaa. Ja eniten mua pohdituttaa se, että tavoittaako mun videot mun vanhat katsojat ollenkaan. Ja niinku se, että miten mä rupean kuvaamaan loppupeleissä. Mitä mä haluan mun tulevilta videoilta. Mitä mä haluan mun tulevalta striimiltä. Ja mitä mä haluan näyttää mun elämästä. Tällä kertaa ei tule niinku ihan kaikkea. Toivon mukaan ei tule. Mut mä tykkään tästä. Mä tykkään olla linssilude. Kyllähän se on tiedetty. Ja tykkäisin kaikesta. Jos mulla olisi vain joku, jonka kanssa tehdä se niinku kaikkea. Mä tarvitsen kameramiehen. Tai naisen tai henkilön, joka kulkisi vauvon perässä tämän kameran kanssa. Mutta kuvataan seuraavan kerran siellä Goodmanissa. Haijoo! No hello! Nyt mä ollaan mun eteisessä. Ja joo. Okei. Mun eteinen. Näin pieni. Tossa on naulakkoja. Tässä on ulko-ovi. Mun paikka, mihin mä dumppaan kaiken. Tossa on vaatehuone. Sinne me ei mennä. Tossa on vessa. Tässä heti on olkkari. Olkkari, ruokailutila ja työhuone.
Joo. Nyt mä vähän näytän tätä mun asuinaluetta, mutta en mä nyt usko, että kukaan tänne nyt tulee, tai jos tulee, niin se on sit voi. Joo, sitten tossa on pupu. Sekin on muuttanut mun kanssa tänne. Vähän keittiöä, täällä on vähän hommat kesken, mut joo. Ja mikä nyt, mä just tulin kauppakeskuksesta ja mä sain otettua nyt tän erään synttärilahjan ja oman synttärilahjan. Joten mä unboxan omani livessä. Katsotaan sitten. Mut sä oot Twitchin puolella ja mä editoin tän ennen kuin mä menen Twitchiin striimaamaan, joten tervetuloa katsomaan. Ja niin, me ollaan nyt aika paljon tässä kerätty ja katsella, mutta mä haluaisin, että te kommentoisitte, mitä te haluatte mun YouTube-videoilta, kokeiluja, mitä te haluatte. Mä mieluusti teen sitä, mitä katsojat haluaa. Paitsi jos strippaa. Mut joo. Miksi tämä valo on tällainen? No niin. Ei mitään muuta kuin kommenttiboksi laukamaan. Ja Aili kuittaa taas.